Seminaarissa Fennoskandian arkkitehtuuria 2000-luvulla esitti Oulun seudun ammattiopiston rakennusrestaurointilinjan lehtori Merja Tenhunen. Toimittajamme Julia Petunova tapasi hänet Zoomin kautta ennen seminaaria ja sai tietää Suomen maailman kulttuuriperintökohteista. Mitä aiheita käsitellään maailman kulttuuriperintökohteille omistetussa seminaarissa? Siinä on nimenomaan nämä puurakenteiset maailmanperintökohteet, niin kuin lähinnä Suomessa ja Venäjällä, mitä tässä nyt esitellään. Ja me tosiaan elokuussa käytiin jo semmoinen Suomi-ekskursio opiskelijoiden kanssa, käytiin näissä kohteissa, ja sitten meillä tässä hankkeessa on sekä restaurointiopiskelijat että myös mediapuolen opiskelijat. Ja mediapuolen opiskelijat sitten dokumentoi videoilla näitä meidän reissuja ja kohteita. Ja näitä kohteita käydään sitten myös tässä seminaarissa läpi. Mistä kohteista Kisen museon suomalaiset kumppanit puhuvat seminaarissa? Tässähän me käytiin vanhassa Raumassa ja sitten siellä Petäjäveden kirkossa, että nämä oli nämä maailmanperintökohteet, mitä me tässä esitellään tässä seminaarissa. Meillä on ensimmäinen tämmöinen museoviraston emerituspääjohtaja pitää puheen esityksen. Hän kertoo, että mikä on museoviraston rooli niin kuin Suomessa täällä meidän kansallisella tasolla, mutta myös kansainvälisellä tasolla. Hän tulee kertomaan siitä, mikä on niin kuin tämmöiset kansainväliset sopimukset ja sitten miten maailmanperintökohteita vaaditaan, tai mitä niiltä vaaditaan, minkälaisia näitä kriteereitä. Ja sitten hän käy myös läpi paitsi Suomen maailmanperintökohteet, myös Ruotsin, Norjan, Viron ja Venäjän maailmanperintökohteita. Ja sitten tosiaan, että mikä se museoviraston tärkeä rooli on näiden näiden maailmanperintökohteiden asioiden hoitamisessa. Ja kansainväliset tehtävät on sitten yksi osa sitä. Rauman maailmanperintökoordinaattori Aino Koivukari kertoo siitä, että minkälaisia velvoitteita tämä maailmanperintökohde status tuo Raumalle kaupungilla. Että mitä vaaditaan nytten, kun se on laitettu maailmanperintökohteeksi, niin siinä on erilaisia odotuksia sitten ja tehtäviä, ja miten se pitää huomioida siinä. Molemmat kohteet ovat maailman kulttuuriperintökohteet. Joo, ja kun mä olen niin kuin oppilaitoksen edustajana, niin pidän hyvin tärkeänä, että meidän opiskelijoille niin kuin tulee selkeästi esille se, että mikä on maailmanperintökohde ja kuinka suuri arvo niillä on. Ja se, mitä meillä on esimerkiksi Suomessa, meillä ei ole näitä montaa, mutta ne, mitä meillä on, niin me osataan antaa se oikea arvo niille. Voisitko kertoa näistä suomalaisista kohteista yksityiskohtaisemmin? Rauma on siitä mielenkiintoinen paikka, että se on pysynyt melko autenttisena, että sen suuren palon jälkeen 1600-luvulla, 1700-luvulla, kun on ollut paljon kaupunkipaloja, niin sitten kun se on rakennettu uudestaan, niin se on onneksi pysynyt semmoisena pienenä kaupunkina ja nimenomaan elävänä kaupunkina. Ja se on ollut yksi kriteeri myös ottaa Rauma tuonne maailmanperintökohteeksi. Siellä käy paljon myös turisteja. Ja sitten tämä meidän kirkko, niin Petäjäveden, se on niin kuin semmoinen loistava esimerkki Pohjois-Euroopan tämmöisestä puuarkkitehtuurin, puukirkkojen arkkitehtonisesta perinteestä. Ja siinä on tämmöistä perinteistä hirsirakennustekniikkaa käytetty paljon, jota sitten niin kuin paikallinen talonpoikasväestö silloin, kun se on rakennettu, niin on soveltanut näitä meidän tällä alueella, pohjoisella alueella. Ja sitten siinä on myös tämmöisiä merkkejä, niin kuin tyyliä otettu myös tuolta Euroopasta, niin kuin tyylikausista, että se on todella kaunis, on yksinkertainen, mutta hyvin kaunis kirkko. Maisemallinen eheys siinä, ja onneksi saatiin sitten asiantuntijat nyt tähän seminaariin niin esittämään niitä. Tarvitsevatko ne jotain erillistä, ehkä varjelemista tai suojelua? Kyllä nämä, se täytyy olla, että täytyy olla aina se semmoinen hoito- ja käyttösuunnitelma olemassa, kun on maailmanperintökohde kyseessä. Se on oltava aina. Ja sitten, että siinä on se museovirasto totta kai mukana,
mutta sitten myös tämä niin kuin, kansainvälinen organisaatio, tämä UNESCO maailmanperintökohteet, että sun pitää hoitaa ja pysyä niissä tavoitteissa, mitä kullekin kohteelle on annettu. Ja sitähän tarkastetaan sitten koko ajan, että jos ne kriteerit ei täyty, niin, tai se, joku osa alkaa tuhoutumaan tästä, niin silloin se poistetaan maailmanperintölistalta, että on hyvin tärkeää, että siinä on koko ajan tämmöinen organisaatio, joka hoitaa näitä kohteita. Onko seminaariin osallistuminen tärkeää teille? Tämä iso otsikkohan on tullut niin kuin toiveenakin siltä. Ja sitten niin, tässä oli silleen helppo, kun me oltiin käyty näitä kohteita jo elokuussa, nämä maailmanperintökohteita, niin kuin tämä Petäjäveden kirkko ja Rauma, niin se tuli automaattisesti siitä. Ja sitten niin, olen ottanut yhteyttä näihin asiantuntijoihin, jotka tiedän. Ja sitten minulle oli tärkeää, että me saadaan myös museovirastolta niin edustaja keskustelemaan ja puhumaan tästä. Ja saatiin onneksi tämä Juhani Kostet, joka on toiminut pääjohtajana museovirastossa 9 vuotta. Että hänellä on hyvin perusteellinen tieto siitä. Ja sitten niin. Se oli aika hyvä semmoinen pohja tämä meidän ekskursion matka. Et alun perin hän piti myös kisiläiset olla mukana, mutta ikävä kyllä tämän koronatilanteen vuoksi he eivät päässeet mukaan. Mutta nyt me ollaan tosiaan dokumentoitu sitä videoin, että he sitten pääsevät sitä kautta tutustumaan näihin kohteisiin. Ja toivottavasti pääsevät sitten tammikuussa jo Suomeen, että katsotaan mikä on tilanne. Mitä toivotat Kissen museon kanssa pitämälle yhteistyöllenne? No, me ollaan ensinnäkin hirveän kiitollisia, että me saadaan tehdä nyt tässä yhteistyötä Kissen museon kanssa. Ja minusta tämä on, tietenkin se muuttui vähän tämän korona takia, meidän piti tehdä pieniä muutoksia tähän, mutta se just se idea, että mikä meillä on tässä, niin että tämä pohjoismainen ja tämä nimenomaan puuarkkitehtuurin säilyttäminen ja sitten ne perinteiset tavat, millä niitä hoidetaan, että saadaan antaa koulutusta. Ja mehän kerettiin käydä, ennen kuin sulkeutui rajat tämän koronan takia, niin kerettiin käydä tuolla Kisillä. Saatiin erinomaiset tunnit sieltä. Meillä oli laserkeilausta. Siellä oli loistavat opettajat pitämässä meille ja opiskelijoille sitten tätä koulutusta, että siellä oli kyllä hienosti järjestetty kaikki. Ja nyt mitä he ovat tehneet, niin Moodleen on tämmöinen kurssi, mitä meidän opiskelijat parhaillaan käy läpi, just tämmöistä puuarkkitehtuurista ja sitä rakennustekniikasta ja tyyleistä. Niin mä annan kyllä suuren arvon tälle ja olen todella iloinen, että me ollaan saatu olla tässä mukana. Ja toivottavasti myös sitten jatkossa, kun nyt meillä loppuu tämä hanke vuoden vaihteessa, niin myös jatkossa niin tehtäisiin yhteistyötä muodossa tai toisessa. Mervi, voisitko kertoa, minkä projektin puitteissa pidetään tämä seminaari? Tämä Ethnoarchitecture of Fennoskandia niin hanke. Ja tosiaan Kisin ulkomuseohan on sitten se pääorganisaattori, että se on heidän hanke ja me saadaan olla tässä kumppanina. Ja se, mikä tietenkin, niin tätä hankettahan rahoittaa CBC Karelia. Eli siitä meillä on rahoitus tässä ja Petroskoin yliopisto on myös tässä mukana meidän ja Kisin lisäksi. Kiitos. Kiitos. Kuin myös paljon terveisiä sinne. Kiitoksia. Hei hei.